omassa kokoonpanossa. Joukkueen kapteeni Kusi Pakkila, aivan yksi hieno ja läpinen, 30 Antti Kotolainen. Kohenke Puhutainen, 4 Antti Hansin, 70 Kotolainen, 18 Antti Hansin, 10 Antti 18, Juha-Pekka Torvinen. Maalivahti 1, Tuomas Kallioinen. 4, Teemu Alatalo. 5, Antti-Petteri Mäkinen. 7, Jarno Majamaa. 8, Jaakko Laitinen. 10, Matti Antonen. 15, Antti Teittinen. 17, Markus Säiriala. 19, Jan Nylun. 20, Timo Rinapska. 22, Jani Pahe. Ilves 1-0, maalintekijä 15, Antti Teittinen. Tästä tilanteesta punaisella kortilla olen Ilveksen maalivahti 1 Tuomas Kallioinen ja samassa jäässä tärin aika lisää. Nyt on todella niin kuin tasoitusmaalintekijä 4, Antti Maltsin. Jokunen minuutti vielä jäljellä ja tasan numerossa 1-1. Toinen maali tekijä 22 Joni Patola. Oi oi.
maaliin, tekijä 20, Timari Inapspa. Neljäs maalitekijä 15, Antti Teittinen aita 3-8, 4-8. Vaikka